Mä olen Mikko Rohila, vastaan Wrestlerit Finland Oy myynnistä, mut käytännössä joka paikka höylä. Meillä oli suuret haasteet, meillä oli paperiset tuntilaput ja meillä oli kaikki vähän levällään ja erityyppisissä Exceleissä ja muussa haluttiin kootusti yhteen paikkaan ja sillä lailla, että ollaan tämän päivän vaatimuksiin vastaavalla tasolla. Meille suurimmat hyödyt on ollut se sähköinen tuntikirjaus ja se, että meidän henkilötiedot ja kaikki, mitä meidän yrityksessä tapahtuu, on sen yhden järjestelmän sisällä. Se kulkee aina matkas mukana ja ei ole semmoista hetkeä, että me ei tiedetä, mitä meidän yrityksessä tapahtuu, missä meidän ihmiset on, koska ne on tehnyt tunteja ja muuta. Meillä on kaikki historia ja se, tämä päivä on niin kuin tiedossa. Se, miksi me lähdettiin EasyPro kanssa yhteistyöhön, niin se järjestelmän yksinkertaisuus. Yksinkertainen on kaunista ja se, että me ostettaisiin monimutkainen järjestelmä, mitä yksinkertaiset ihmiset, niin kuin minä, ei pysty käyttämään, niin sen takia päädyttiin EasyProhon. Eli itsellekin on aikaa vapautunut huomattavasti paljon enemmän ja mä voin olla päiviä poissa töistä matkoilla, koska Lika on vaativa harrastus. Hän on lahjakas, omasta mielestäni lahjakas juniorihiihtäjä ja se vie loputtomasti aikaa. Nytkin täällä Satakunnassa ja Varsinais-Suomessa on todella heikko lumitalvi ollut ja ollaan jouduttu reissaamaan todella paljon. Totta kai se vaatii koulupoissaoloja ja muuta, mutta perheen pitää kuitenkin elää ja työ täytyy tehdä. Ja tälläkin hetkellä ollaan keskellä viikkoa täällä vahterusringin hiihtoputkella ja tämä ei vaan olisi muuten mahdollista, jos ei meillä olisi todella toimivaa toiminnanohjausjärjestelmä.